Eli toi on sitten se hinta, millä pitäisi mennä. Niin. Okei. Okay. Onko se paha? No, se on just ja just siinä ja tässä, mutta tota, ehkä mä sen sitten tohon hintaan otan. Joo. Eli tota, mä vuokraisin sitten ton tilan. Joo, mä laitan sen ensin isännöitselle luettavaksi, hän hyväksyttää sen hallituksella ja sen jälkeen mä laitan sen. Moi moi. Hyvä. Moi moi, moi moi. Mun uusi studio tulee nyt sitten tonne. Joo. Tässä kävi nyt sillä tavalla, että tammikuussa meidän perhe muuttaa Helsinkiin. Me ollaan siis nyt asuttu Vantaalla. Moni muuten luulee, että mä oon asunut Turussa, mutta siis Turussa lähinnä tulee oltu vain nyt viikonloppuja, mutta siis Vantaalla ollaan asuttu 3,5 vuotta. Ja tammikuusta lähtien meidän perheen uusi koti on Helsingin Töölössä. Ja siihen liittyy se, että nyt sit piti löytää uudet studiotilat, ja mä löysin tänään. Eli tässä kävi niin, että just kun mä olin saanut tän studion valmiiksi, niin me päätettiinkin muuttaa Helsinkiin. Eli tää ei kauhean kauan nyt ehtinyt palvella, mutta samat laitteet, vähän isommat tilat, itse asiassa aika paljonkin isommat tilat, makeammat tilat tulee sinne uudelle studiolle. Sieltä jatkossa tulee tätä meikäläisen YouTube-kamaa ja ehkä sitten myös sinne podcast-puolellekin jotain uutisia ensi kevään puolella. Mutta nyt sitten itse videon aiheeseen otsikon mukaisesti. Tosi paljon, ehkä kaikkein eniten multa tällä kanavalla pyydetään NHL-videoita. Ja sinällään jengi on kyllä oikeassa. Voisin ehkä vielä enemmän NHL-videoita tehdä. Mietin, että mikä olisi sitten se näkökulma nyt tähän videoon. Ja lopulta päädyin käsittelemään otsikon mukaisesti miestä nimeltä Teuvo Teräväinen. Eli tämä video on omistettu Teuvolle. Teuvo, ota meidät kyytiin. Tää ihan siitä syystä, että mun mielestä Teuvo on ehkäpä kaikkein aliarvostetuin suomalainen NHL-pelaaja. Mä tiedän, tää on pikkasen vaikea tasapainoilu, että kuka on aliarvostetumpi kuin toinen, mutta mä tarkoitan, että suhteessa siihen, että se on Stanley Cup-voittaja, 20-pisten joukkueen kapteeni, MM-kultasankari, vaikka sun mitä, niin mun mielestä Teräväisestä ei edes urheilumedia hehkuta ihan niin paljon kuin pitäisi. Sitten toinen puoli on tää tavan kansan hehkutus, mutta nyt mä puhun ihan urheiluporukankin arvostuksesta. Mun mielestä Teräväinen ansaitsisi enemmän haippia ja siksi tämä video. Kun Teukan tilannehan on se, että se on jotenkin saanut kaiken vähän liian helpon näköisesti. Mä muistan hyvin, kun se oli 17-vuotias, kun se nousi Jokereiden liigamiehistöön. Silloin eräs kokenut jääkiekkotoimittaja tuli meikäläisellekin naureskeleet. Ihan joku sarjakuvasankarin nimi, kuka se jätkä edes on? Hmm. Olihan se vissiin jotain tehoja siellä junnuissa jo ehtinyt tehdä, mutta aika nopeasti tuli sitten Teräväinen myöskin isolle yleisölle tutuksi. Sitten tosiaan sieltä murtautuminen Jokereiden joukkueeseen, itse asiassa todella isoon rooliin hyvin nuorena. Aika kuvaavaa esimerkiksi Jere Karalahti, joka silloin vanhoilla päivillään pelasi vielä liigaa Jokereissa. Rikkoko se jonkun pakkien pisteennätyksenkin? Joka tapauksessa voitti pakkien pistepörssin sillä kaudella, kun se pelasi vielä liigaa Jokereissa. Voittomaali tulikin pakille Jere Karalahdelle kauden avausmaali. Maali jokeripaidassa. Sulle siihen syöttöpiste, niin kertaappas vähän tota maalia. Hieno homma kyllä, ja heräsi aika maali siihen, ja kyllä sitä vähän oli odoteltukin tossa noin. Niin Jere Karalahti on sanonut, että iso kunnia niistä kauden tehopisteistä kuuluu ylivoiman kapelimestari Teuvo Teräväiselle. Nuorelle pojalle, joka rytmitti peliä, liikutti kiekkoa, näki niitä paikkoja, antoi viivalle, mistä Karalahti pommitti. Ja tää siis todella nuorella iällä jo. Eli poikkeuspelaaja Teuvo Teräväinen. No sitten tän liigamenestyksen jälkeen tietysti tosiaan mainittu 20-pisten MM-kulta. Siellä iso rooli, sitten NHL:ään ja hei, ekalla NHL-kaudella Stanley Cupi ja vielä hyvät tehot pudotuspeleissä. Edelleen kaikki tulee vähän liian helpolla. Ja kyllä mä luulen, että Teräväinen itekin näin jälkeenpäin ajattelee, että joo, pikkasen helposti tuli. Muistan, että Kimmo Timonen on muun muassa kommentoinut, että olihan se niinku hurja tilanne, kun itse viimeisellä kaudella voittaa Stanley Cupi ja samaan aikaan joku niinku märkä korva tulee ja vie sen cupin, niin ehkä siinä pikkasen myöskin hämärtyy, että mitä se ihan oikeasti vaatii. No sen jälkeen Teräväisellä sitten tietysti oli pikkasen hakemista, kunnes löytyi toi Carolina Hurricanes. Mutta pointti.
Teräväinen varmastikin on ollut pitkään laiskaharjoittelija, sählyteuvoja, mitä kaikkia pilkkanimiä siitä on käytetty. Joo, se olisi varmaan voinut tehdä paljon enemmän duunia alle parikymppisenä ja vielä sitten ekoina NHL-vuosinakin. Mutta sitten se toinen puoli tähän asiaan. Fysiikka on aina helppo laittaa kuntoon. Mäkin pystyn laittaa fysiikan kuntoon. Mä oon 40 äijä. Mitä se käytännössä vaatii? Se vaatii asennetta, se vaatii parhaat asiantuntijat ympärille, niin kuin nyt ton tason jätkillä on aina, ja sit se vaatii tosi paljon kärsivällisyyttä ja duunia. Kun nää toteutuu, niin sun fysiikka on kovalla tasolla. Toi ei vaadi mitään kovin ihmeellistä, mutta se pelisilmä, kyky rytmittää peliä, lukea sitä peliä, se synnynnäinen taito, mikä sillä Teräväisellä on, niin sitä sä et harjoittelemaan pysty. Joten ei hätää, Teräväinen, pikkasen myöhemmin alkanut sitä fysiikkaa treenata, silti se jätkä täytti vasta 25. Kaikki on edessä. Huikea ura jo nyt, ja hei, parempaa on tulossa. Ennen kuin mennään siihen tähän hetkeen, niin katsotaanpas itse asiassa Teräväisen NHL-pisteiden tehosaldot. Kuten sä tosta huomaat, ensinnäkin merkittävää, joka kausi se on pystynyt parantamaan tehojaan. Tämä on sellainen ominaisuus, mitä NHL:ssä vaaditaan superpelaajilta. Ei riitä superilta silloin tällöin, sun pitää pystyä se oma rooli, oli se rooli mikä tahansa, illasta toiseen tekemään kovalla tasolla. Se oma duuni, oma työ siellä kentällä. Teräväisen kohdalla varsinkin viime kaudet, se on yhtä kuin tehopisteiden tekeminen. Ja kuten tästä näkyy, joka kausi se on pystynyt petraamaan tolla sektorilla. Toinen huomioitava asia. Kaksi viime kautta Teräväinen on pelannut täydet 82 runkosarjan ottelua. Ja ennen sitäkin siellä on joku 1-2-3 poissaoloa, mutta käytännössä Teräväinen ei edes ole loukissa juuri koskaan, ei ole flunssassa, pelaa valtavan määrän pelejä kaudesta toiseen. Ja tässä tulee mieleen, että okei, laiska harjoittelija nuorena voi olla, mutta eipä ainakaan vääriä liikeratoja, pistänyt paikkoja rikki, kenties sitä myös kantaa nyt sitten tässä mukanaan ja paikat on paremmassa kunnossa kuin monella ikäisellään. Toi on iso edellytys, että NHL:ssä voi olla huippupelaaja ja Teräväisellä tosiaan varmasti myöskin onnea matkassa. Tää puolikin täyttää olevan iskussa, eli pelaa valtavan määrän pelejä. Mut sitten siihen tähän hetkeen. Teuvo Teräväinen on nakuttanut 6 viime matsiin tehot 3+8. Yhteensä superteukalla pelejä nyt 24 tehopisteitä 26. Eli mä sanon tässä ja nyt, että pidän mahdollisena Teuvo Teräväinen voi rikkoa jopa 100 tehopisteen rajapyykin tällä kaudella. Mä tiedän, se on paljon sanottu, vaatii myöskin paljon tuuria, mutta Karolainen joukkue näyttää hyvältä. Jos se oli viime kaudella paljon Ahon ja Teräväisen tehopisteiden varassa, nyt siellä on pikkasen enemmän pisteiden tekijöitä, joka tietyllä tapaa rentouttaa myös sitä tekemistä, ja Teräväinen selkeästi jälleen mennyt eteenpäin. Jos ei 100%, niin mä sanon, että 90 tehopistettä Teuvo Teräväinen tulee tekemään terveenä pysyessään vuoren varmasti, ja jos tekee, hei, ton 90% kauden päätteeksi, se tarkoittaa sitä, että on koko NHL:n pistepörssissä siellä sijoilla 10-15, kun pistetään listalle parhaat pistemiehet. Mutta edelleen, mä oon sitä mieltä, jopa 100% Teräväisen kohdalla täysin mahdollista tällä kaudella. Ja kun mä nyt aloin näistä tehopisteistä hehkuttaa, niin katsotaan tähän vielä vähän suomalaisten pistepörssiä. Ensinnäkin he täytyy nostaa tosta Miro Heiskasen nimi esiin. Huhhuh, et on huikea seppä. Ja kun on vielä noin nuori jätkä, silti noin kypsä, noin itsevarma, aivan superpelaaja tulossa. Aivan superpelaaja tulossa, jos ei sitä nyt jo ole. Mutta tämä on ensimmäinen, jonka haluan tuosta suomalaisten pistepörssistä spotata. Sitten ehdottomasti myöskin Joonas Donskoi. Sai sen ison lapun viime kesänä. Itekin mietin, oliko pikkasen liian kallis lappu. Mutta ainakin lähtenyt Joonaksella Coloradossa hienosti kulkemaan, niin kuin tuosta pisteestä voi päätellä. Sitten on ollut muuten ilo nähdä myöskin, että Montrealin Arturi Lehkonen on viime matseessa päässyt kivasti tehoille. Ylipäätään suomalaisilla myös tehojen valossa kyllä lähtenyt tämä kausi jälleen upeasti liikkeelle. Barkovi siellä tietenkin suomalaisten kurgona. Veikkaan, että kauden jälkeen top 3 tulee olemaan Barkov, Aho, Teräväinen. Ellei jopa Barkov,
teräväinen aho tässä järjestyksessä. Voi hyvin mennä myöskin näin päin. Hei, kiitos jos jaksoit katsoa tämän videon. Pari juttua vielä. Ensinnäkin, kenestä pitäisi seuraavaksi tehdä oma video? Toi Miro Heiskanen voisi kyllä olla vahva ehdokas, mutta heitä kommentteihin, kuka suomalaispelaaja ansaitsisi oman videon. Mä ajattelin, että mä voisin alkaa tällaisia videoita myöskin tuottaa tänne mun kanavalle. Sitten toinen juttu. Ota mun Instagram-tili seurantaan. Sinne on tulossa nimittäin kisaa, josta mikäli oot 18 vuotta täyttänyt, voit voittaa sellaisen elämyksen, jossa pääset ajamaan mun kanssa karttingia ja sitten katsomaan vielä IFK:n lätkämatsia. Tää tulossa mun IG:n kautta. Ota tili seurantaan, ennen joulua vielä tämmönen happeningin tulossa. Ja ylipäätään tuolla mun IG-tilillä, niin mä vastailen aina ihmisille ja varmasti kaikenlaista kisaa ja muuta sinne pistän. Ota ihmeessä tili seurantaa. Kiitoksia katselusta. Toinen video tulossa vielä tällä viikolla. En yhtään tiedä muuten mistä aiheesta. Täytyy vähän miettiä. Mut hyvää viikon jatkoa. Moi. Olikohan tää valo vähän turhan kirkas? No.